No niin, tervet tänne kaikkia vihdoinkin. Elikkä täällä on tosiaan Raitser ja vihdoinkin saatte Black Ops kommentaryyn. Ja tässä on tämmönen hyvä matsi, minkä olin tota kesken tulin. Elikkä mitä tos on 14, kun nyt on 16 meillä. Joka tapauks tää on ihan kiva siitä, että mä käytän tässä AK:ta, mä käytän tässä vähän Commandoa. Ja no tällä hetkellä on kaksi lempiasetta. Ja sitten tässä tulee muutenkin aika hyvin esille kaikki tommoset, miten nää, miten tää on muuttunut tää periaatteessa Black Opsi tosta ME2:sta ja mitä hyvää, mitä huonoa. Tai tällä hetkellä on paljon mitäänkään huonoa löytänyt, mutta tää on nyt tosiaan kestänyt hetki, että mä oon saanut tän kommentarin tai saanut tehty, koska mä ajattelin, että mä haluan pelaa tätä vähän aikaa ennen kuin mä alan niinku tekemään mitään semmoista, että mä kumminkin tiedän edes jotenkin mistä mä puhun. Ja mulla on tosiaan tässä nyt tämmönen mun perusklassi, aika pettämätön klassi, mikä on AK-47, siinä on Silenceri, Dual Magit ja sitten on perkeinä Ghosti, sitten se Warlord, eli kaksi tuota attachmenttia ja sitten toi, mikäs mulla on tossa kolmantena? No en mä muista. Häkkäri, niin oli, kiitoksia. Häkkäri on kolmantena, joka sitten näyttää seinien läpi kaikki equipmentit ja tälleen. Mutta on tota, hyvä matsi Domination ja siinä mielessä, että mä saan aika paljon tässä käppäiltyä ja muutenkin pidettyä näitä lippuja. Mä saan tosi hyvin pidettyä näitä vihollisia omassa baseissa, koska tässä on niinku tosi paljon enemmän tullut esille tässä pelissä se, että miten sä liikut tuolla mapissa, koska siis tässä on suhteellisen helppo saada tapettua yksi, että vaatii vähän enemmän niinku panoksia, tai sä et kuole niin helposti tässä, mutta sitten se on mahdollista saada, tai helpompi saada yksi jätkä tapettua silleen, jos niinku osaa paremmin pelaa kuin se toinen jätkä. Mut sitten jos tulee useampi jätkä vastaan, niin sitten se taas vaikeutuu se, että sä saat niinku multikillejä siitä niin helposti. Ja sitten tässä tulee selvästi tässä Black Opsissa semmonen, että sun pitää tietää milloin sä liikut ja minne sä liikut. Ja sen takia esimerkiksi niinku tässä niinku pitää tämmösiä kohtia tässä mapissa, missä sä oot jonkun verran suojassa ja sä pystyt kurkkiin sieltä takaa tosi hyvin, että milloin sä pääset liikkumaan. Koska jos sä valitset väärän hetken liikkuun, niinku periaatteessa tossakin ehkä oli vähän huono hetki lähteä liikkeelle, niin se vähän niinku tässä kuolet tosi paljon varmemmin. Tässä ei ole ihan niin semmoista suoraviivasta se, että sä vaan meet eteenpäin ja tapat niitä jätkiä, vaan että sun pitää aika paljon valita sitä sun omaa, tai se hyvä hetki liikkuu. Ja muuten pysyy tosi paljon semmoinen niinku näkösuojan takana. Ja mielellään sitten semmoisenkin suojan takana, että jos sä joudut oikeesti alkaa ampua niitä vihollisia, niin sit sulla olisi edes joku pieni muuri sun naama edessä. Ja sit mä lähden tosta ninjana hakee ton, koska mä halusin Mortar Beanin, mikä itseasiassa palkkiin kokossa aika hyvin. Mä saan siellä aika paljonkin tappoja. Sit nytkin mä otan tosta ton kulman. Kyllä ei kuole siellä, mutta otin ton kulman yritin ottaa silleen haltuun, että mä pääsisin kurkkimaan siitä koko ajan. Sitten varsinkin jos tässä on UAV, mikä itseasiassa huomaa, että tässä on näitä UAV:ita tosi paljon ylhäällä, eli spikeleineen tässä pelissä, niin jota sen huomaa, että se kannattaa olla oikeesti melkein koko ajan ilmassa, koska niinku sun pitää tietää, missä ne viholliset liikkuu paljon enemmän kuin aiemmin niissä peleissä. Ja sitten tässä tulee kans yleensä porukka käyttää enemmän sitä spikeleineä niin sen takia, koska noi killstreakit on kerrankin tehty hyvin näihin peleihin, eli se ei tuu sun, noi sun killstreakit ei anna sulle killstreakkää, niin sitten se sun pitää kaikki tapat saada sun omalla aseellas. Ja sitten tosiaan sen takia se niinku vaikuttaa siihen, että nyt porukka käyttää paljon enemmän semmosia ahdisempia killstreakkejä kuin sitten, että siellä ei nyt enää koko ajan niitä choppergunnereita tämmösiä, vaan että on spyplaneit ja sitten RC:t ja noi carebagit sit on semmosia, mitä yleensä tulee. Eikä sitten niinku just choppergunneria tai mitään koiria tai tämmöstä, niitä näkee niinku aika paljon harvemmin. Ja sitten semmosia kivoja uudistuksia, mitä mä niinku on tähän huomannut, on nää scoreboardit. Elikkä nykyään scoreboardissa näkyy esimerkiksi tässä Dominationissa scoreboardiin tulee pelkästään, tai sinne tulee tapot ja kuolemat, joo, mutta sitten sinne tulee myös captured ja defended, eli kuinka monta lippua sä oot käpännyt ja sitten kuinka monta sä oot puolustanut, mikä sitten taas on oikeesti hyvä juttu siinä mielessä, että ei huonota niin paljon sitä KDR ja niitä tappoja. Ja sitten kun pelaat niinku team deathmatchiin, niin sitten taas siellä on ne killstreak, siis noi tapot, kuolemat ja sitten ratio, mikä on siinä tietenkin taas tärkeintä. Ja tässä on semmosia niinku aika paljon semmosia juttuja, mitkä ainakin mun mielestä niinku yrittää vähentää näitä tämmöstä kämppimistä ja muutakin semmoista pelkkää KDR hakemista. Ja sit tossa on muuten helposti paras killstreak, mitä koko pelistä löytyy, elikkä Blackbird. Näyttää, se on niinku spyplane periaatteessa, mutta se näyttää koko aika
vihollisen sijainnin ja sitten, että mihin päin ne kattoo. Eli sama tavalla, kun sä näet sun kaverit kattoo eri suuntiin, niin sä näet viholliset. Eli siis se on, melkein voisin sanoa, että sillä, niinku, jos sulla, tai sanotaan näin, että jos sä vedät huonosti esimerkiksi Zoppergunnerin, niin sä saat sillä paljon vähemmän tappaa, kun sä saat ton Blackbirdin ansiosta. Mä niinku, mä pystyn koko ajan tietämään, mä pystyn kattoo, mistä ne tulee, mä pystyn vaikka tähtää siihen kulmalle suoraan, niinku ennen kuin ne on edes tullut siihen. Se on niinku, siis toi on ihan älyttömän hyvä. Sitten tosta mä tiedän, että siellä mä tiedän, mihin suuntaan se kattoo, ja mä pystyn niinku sen avun reagoida, että mistä esimerkiksi mä kierrän sen selkään ja tälleen. Ja mä saan tässä vielä toisenkin Blackbirdin tässä matsissa, ja siinä mun mielestä näkyy vielä vähän paremmin se, että niinku miten niitä pystyy odottaa niitä vihollisia, mistä ne tulee. Ja sitten toi hauska toi Dolphin Jumpi, minkä mä just äsken vedin, se on tosiaan toi, että se hyppää, niin se on ihan loppujen lopuksi ihan ok. Siis ei se ole mikään ihan turha silleen, että sillä pystyy just tämmöset niinku tässäkin nytten hypännyt, mutta yleensä hyppään just tuollaisten teiden yli, missä niinku yleensä on paljon silmiä sille tielle. Ja mä tiedän, että mun pitää päästä nopeasti siitä ohi, niin mä vaan vedän tuonne Dolphin Jumpin ja sitten niinku sillä pääsee helpommin siitä ja nopeammin yli kuin se, että mä vaan juoksen. Ja sitten onhan sille ihan, se on ihan siistiä, jos sillä saa tappojakin. Tai jos sä saat tapon silleen, että sä hyppäät ja sä tammut jonkun, niin onhan se ihan siistin näköinen. Ja tälleen, sitten mä oon huomannut kyllä näissä Domination, mä oon nyt tämän Dominationin suurimmaksi osaksi, koska no se on aina ollut mun lempi periaatteessa pelimuoto näissä kodisarjoissa. Ja sitten mä oon huomannut, että nyt nämä omat on alkanut edes vähän tekee jotain ton niinku pelimuodon hyväksi. Tässä niinku huomasin, että mulla oli Blackbirdin ilmassa, mä tiesin kartasta, kun tulee tosta bussin takaa, niin mä pystyn vaikka alkaa ampua siihen ennen kuin se edes tulee sieltä. Joka tapauksessa se näyttää sen niinku tehokkuuden. Ja niinku periaatteessa sen, että kuinka paljon helpommin sä saat tappoa. Ja periaatteessa ton avulla pystyy ryysiin ja sitten me ollaan esimerkiksi nyt dominoidaan ton avulla. Koska me tiedetään koko ajan, missä ne on, niin me pystytään pitämään niitä takana. Ja se ei edes haittaa sille oikeastaan väliin, mihin ne spawnaa. Ja ainut millä ton pystyy counteraan Ghost Pro. Ja sitä ei todellakaan kovin usein näy. Ja sitten yksi hauska juttu, mikä tässä pelissä on, toi mikä Warlock Pro. Jolloin mä saan yhden enemmän stunnia, tai yhden enemmän ton taktikalla kässän ja yhden enemmän liihalla kässän, niin mulla on 3 stunnia ja 2 sentäksiä, niitä on kiva spämmäillä aina. Jotenkin esimerkiksi lipuille tossakin mä sain triplan niillä. Ja se helpottaa asioita huomattavasti, kun ei ole vaan 1 sentäksi. Ja sitten, mitähän toi näyttää, että mulla olisi hardeneti? No joo, ei muuta mistään ole hardeneti. No ihan sama. Joo, sitten nämä mapit pitää nopeasti niistä kyllä puhua, että nämä on periaatteessa semmosia pieniä niinku fuusioita tuon kodin, tai siis MV2 ja Vavin mapeista, eli jotkut on vähän isompia, sit tässä on jotain ihan turhan liian pieniä mappeja kuin jotkin Nuketowni, ja tälleen semmosia, mille ei niinku oikeesti edes tee mitään niillä mapeilla, mutta no ihan hauska ehkä split screen se tälleen, mutta tää oli tosiaan tämmönen hyvä matsi, mikä voittiin 211 ja sitten meikäläisen on 35-7 statsit, 2 cappia ja 2 defendia, eli se meni aika hyvin se matsi. Ei ollut mitään kovin loistavia noin vastapuolen pelaajat, mutta muuten niinku tämmönen, sanotaan nyt T2 matsiksi hyvä, että sain vähän selitettyä teille, että mitä tässä, tai millainen tää on meikäläisen mielestä ja tälleen, mutta luultavasti tuutte vielä tämän viikonlopuaikaan tai huomenna, tai huomenna ylihuomenna jotain tämmöstä tuutte vielä samaa toisenkin tämmösen. Jos mä selitän vähän enemmän vielä taktiikoista, tai selitän niinku vinkkejä annan tähän Black Opsiin ja tälleen. Mutta ei mulla muuta, se oli meikäläisen ensimmäinen kommentoi Black Opsista. Toivottavasti tykkäsitte, morjes.